Hei ja tervetuloa Shankki-kanavalle ja tervetuloa seuraamaan yleisen Shankin yleisen sarjan SM-kisojen 8. kierroksen eli toiseksi viimeisen kierroksen pelejä. Pelattiin tänään perjantaina ja huomenna lauantaina onkin heti aamupäivästä viimeiset kierrokset. Taisiko olla kello 10 muistaakseni. Mutta lähdetään katsomaan. Ykköspöydälle on uudelleen noussut Toivo Keinänen, joka oli muutama kierroksen ajan siellä jossain muualla kuin ykköspöydällä. Toivo Keinänen sai vastansa Jyvässäkin Tommi Luukkoseen, joka pystyy uskomattomiin urotekoihin ja toisinaan sitten vähemmän sellaisiin. Eli aika ajattelevaa. Ratsov 3 lähti liikkeelle. Tää lähti tämmöiseen B3 Larsenin periaatteessa avaukseen. Ja aika tämmöinen, niin, no kaikkiahan ei voi shakkipelissä avauksessa saada. Eli valkee kehittää upseereita, tekee torjuntuksen ja E5. Tämmönen mulla löytyy vielä pelikannasta vielä aika monta kertaa. Ja tässä tuli D-lyö E5. Täällä on niin kuin C4kin pelattu. Mietin vaan, onko täällä on Korchnoi pelannut aikoinaan ja näin. Ja Anssi Takalo Eskola on pelannut näin. Hyvä, Anssi Ate. Hienoa, kiva kun törmää sun peleihin, oikeesti tosi hauskaa. Jees. Se onkin niinku pelannut jotain niinku hyvää sakkia. Ja myös Martti Luodonpää vastaan Stig Olof Hagren on pelannut näin. Aika hauska, että semmosia pelejä on säästynyt. No niin, anyways. Tuli D-lyö E5, joka on kaikista yleisin. Ja tässä on ideana se, että ei ollut ideana syöttää sotilasta mustalla, vaan pelata nyt ratsu G4 ja hyödyntää tätä kiinnitystä, mikä täällä on. Ja me saataisiin se sotilas takaisin. Ja nyt tässä on C4 pelattu, otetaan vähän keskustaan läheltä olevia ruutuja, tuli torni E8, se voi myös lyödä. Ratsa C3, ratsa E5 tuli ja sitten vaan kehitetään. Tämä on vähän niin kuin tulee semmoinen fiilis kuin tuossa Budapestin Gambitissa, että tehdään hommaa, että saadaan sotilas takaisin ja sitten kun saadaan, niin sitten asustalla on pieni etu. Ja B6 ei kyllä ole, sitä ei vissi ole ennen pelattu ainakaan mukaan noissa. A5 näyttäisi sille luonnolliselta, ei heikennetä vielä liikaa ja näin. Vähän niin kuin Budapestin Gambitissakin pelataan toi itse asiassa A5. Tässä aika samannäköistä itse asiassa. B6 oli paljon huonompi. Nyt valkoinen vaihto, musta löi. Ja nyt tässä olisi vaihtoehto pelata, jos haluaa. Voi valita F4. Ajaa sitten pois ja sitten tuolta lähetti F3 ja valkeilla on ihan pieni, vähän parempi peli. Voidaan vielä sinnekin lyödä, että tuo mustan torni on vähän hassusta tuolla B7. Varmaan valkee ihan hyvä etu. Mutta valkee lähti pelaa toisenlaista peliä. Nyt kun toi kuningatar suoja tuon lähetin, niin ei tarvii varoa mitään ratsupaljastussakkia. Niin se on nyt turvallista pelata ratsu D5. Tuli lähetti B7 ja valkoinen voi tuon F4 sitten pelata, kun se haluaa. Mielä se ei sitä halunnut, tietysti F4 on huonona puolella, jos sen pelaa, niin toi E3 jää heikommaksi. Lähti C3 ja jos tulee A4, niin sitten voi pelata jopa Daamin B2, jos haluaa, ja sitten alkaa olla vähän mietinnän paikka, mitä se tehdään. Tässä vaiheessa musta sitten päätti, että otetaan nyt toi ratsu pois ja yritetään vaihtaa lähettä, ja se onnistuikin. Mutta nyt toi ratsun välilaittaminen on kyllä pikkasen vaarallista, eli se meni nyt vapaaehtoisesti kiinnitykseen, ja nyt tämän jälkeen tässä se tilanne, että alkee uhkaisesti voittaa tuota lähettiä, joten se on käytännössä pakko lyödä. Nyt se voisi tietysti myös lyödä lähetillä, ei sekään maailman huonoin ole missään nimessä, mutta lyötiin kuitenkin sotilaalla, eli nyt tässä se idea, että täällä on tämä C-sotilas ja on tuo edelleen tuo kiinnitystys olemassa ja näin. No, Tommi lähtee pelaamaan. Nyt tulee tämmöinen B5, heikentää nyt kuningatarpuolelle sotilaita vähän turhaan. Uhataan C7 ja nyt sitten tuli A3. Eli Toivo ihan tykkää siitä, että vähän odotellaan ja estettiin tuo B4 ja sitten katsotaan, miten se vastustaja pelaa. Toivo heitti tämmöisen, Tommi pelasi tämmöisen ratsu D7, jonka jälkeen lähettiin kahden jälkeen, niin tässä on aika ilmiselvä uhkaus, eli F4, ja sen jälkeen ruvetaan täältä tekemään paljastussakkia tornilla, kun, jos toi torni liikkuu. Ja nyt tässä on vaan ongelma, että siellä on B5 suissa, eli nyt on valkea niin matkalla voittoon. Tuli Daamin B8, mutta eihän sitä nyt voi pelata. Tuli tällainen. Tommi maisesti lähti pelaamaan tällaista peliä, tässä nyt saa se ongelma. Tässä oli mahdollisuus tehdä paljastussakki, mutta ei ollut mitään hirveän vaarallista paljastussakkiä, mutta tämä on jo paljon vaarallisempi. Sitä ei tietenkään voi syödä, kun tulee
torni B4 paljastussakki ja daami lentää. Niin. Mutta Tommi oli katsonut, että tänne voitaisiin lyödä, mutta se ei vaan toimi. Se voisi lyödä hetikin, mutta vielä parempi on torni D3 shakki. Ja shakkihan tulee täältä kuningattarella tietenkin. Ratsun väliin lyödään, laatu meni ja vieläkin uhataan G5. Musta yrittää vaihtaa kuningattaria, siinä onnistuu. Mutta ongelmana on vaan, että tämä on ihan kamalaa. Torni C6 jälkeen Tommi luovutti. Ei tässä ei mikään toimi ja tähän tippuu näin ja tulee vapaasotilasta ja tuoltakin tippuu jos haluaa. Ja vehletään peli poikki tässä vaiheessa. Eli se oli suhteellisen suoraviivainen voitto tolle Toivolle. Ja mitä mä taas unohdin? Mä unohdin tietysti esitellä heidät ulkonäöltä. Eli tässä oli siis Toivo Keinänen, joka pelasi tässä valkeilla, ja Tommi Luukkonen pelasi tässä mustilla. Ja nyt meillä on toiseen seuraava peli, jossa pelaa Samsa Nyysti valkeilla. Ja viime kierroksella hurjaan vireeseen päässyt Eero Valkama. Sen on pelannut hurjaa hyvää sakkia. Ja katsotaan heidän keskenäinen peli. Ja Eerohan nyt on tunnetusti E4 E5 pelaajia. Ja lähetti C4 tällä kertaa. Ja lähettiin tämmöiseen italialaiseen. Ja jos italialaista haluaa pelaa tätä D4, niin tässä käytännössä vain yksi vaihtoehto pelata. Valkeilla se haluaa jonkinlaista edes etua, niin on tämä E5, D5 ja lähetti B5. Niin tällä voi ehkä yrittää jonkinlaista yritystä saada. Täällä on Pragnananha muun muassa pelannut ja voittanut Dudan ainakin yhden kerran. Tällaisella avauksella, ja Mamed Uharovkin on pelannut näin, ja Nepomniachtchi on pelannut Carstenin kanssa tasa. En tiedä, oliko jopa MM-matsi, en muista, ehkä ei. No niin, tällä lailla on pelattu siis paljon. Lähetti E3, lähetti G4, H3 ja lähetti H5. Nyt tässä on aika hauska kuvio. Dame C2. Näyttää vähän hassulta jonkun mielestä, koska täällä voisi lyödä ratsu, mutta idea on se, että lyödään ihan mielellään ja sitten G-linja aukeaa, ja kun meillä on kuningas kuitenkin vielä keskellä, niin me voidaan sitten ihan vaikka pitkä linnutus tai jättäisi jopa keskellä. Eli sitä ei haluta syödä. Sitä ratsua vaan pelataan vaikka näin. Ei ole ainoa vaihtoehto, myös ratsulla C3kin on pelattu. Nyt se daami kuitenkin vaihtopaikka ovelaan. Nyt uhattiin D5 ja ratsu sen suojaa. Torni tuossa tuli kuitenkin ja C6 lähetti D3. Ja nyt täytyy sanoa, että olen kyllä hieman yllättynyt, koska toiset tämä olisi aika kauraa. Että tän osaa molemmat, ja nyt tuli tämmönen ihan eniten pelaton siitä on ratsu D2. Ja kummalla se nyt syödään? Ideana tietysti tulla syömään tää lähetillä, mut sit se on kysymys, että kummalla me toi syödään. Ja kyllä se ehkä jollakin lailla luonnollisempi tietysti on lyödä lähetillä, mut kyllä se vaan on parempi lyödä ratsulla. Eli ratsulla se olisi pitänyt lyödä, ja sen jälkeen torni E1, ja sitten ratsua 4. Tämä pääsee aika hyvin valkea täältä painostaa. Ja valkealla voi olla tässä pientä etua. Täällä on Markus Ragger pelannut Fressinettiin vastaan ja tällaisia. Tässä pitäisi olla ehkä valkealla pieni puristus ja pieni etu kuitenkin. Olen kyllä yllättynyt, että päätti lyödä lähetillä. Koska nyt tässä se yksi ongelma on sitten tämä sotilas. Koska se lähetti enää suojaa, niin sekin jää nyt vähän heikoksi. Ja ratsu F5 vaan suoraan. Tietysti tämä lähetti näyttää vähän ilmavalta, mutta meillä on aina tämä lähetti C4, jos me halutaan, tai meidän tarvii se siitä jonnekin. No nyt tuli aikamoinen blunderi. Lähetti G5. Olisi mennyt pelata joku muu siitä. Voit laittaa tauolle, jos haluat, paitsi että ei se auta mitään, kun sulla on toi enkinen tuossa. Sitä muuten siis pyydettiin tuota enkineen, niin mä nyt laitoin sen yleisön pyynnöstä. Ja pyysin myös kommentteja, että onko se nyt kiva juttu vai huono juttu. Ei ole tullut mitään sanallista kommenttia. Laittakaa tuon video alle, vaikka sä haluat. Onko näitä hyviä alennut enkinen juttu? Tässä on ollut tämmöinen ihan taktinen kiva siito. Ja mä en ihan tiedä, missä vaiheessa tässä meni pieleen. Aika tyypillinen, että ylikuormittaa ratsuu. Ja jos lähtee tähän lyöntitalkoisiin, niin sitten musta pärjää enemmän kuin hyvin. Ja tänne lyönti, tornin lyönti, lähetti väistää, niin se ratsu sitten tulee sieltä kameleontisti pois. Tuolla on kyllä tornisuissa. Voi olla, että näitä laskettiin, mutta tässä nyt vaan mun mielestä lopputulemana on sellainen, että mustalla on tässä puhdas sotilas enemmän, joka saa tulevia vapaasotilas. Musta pitää olla matkalla voittu.
En tiedä, miten tässä katsottiin väärin. Ratsulu ja D4 tulee, niin ehkä jotain tällaisia laskettiin ideana tulla daamilyö D3, mutta nämäkin toimivat ihan hyvin. Mustalle voi vaikka lyödä tonne, torni FD8, ja missä on valkean? No tää on sille vähemmän huono valkealle, mutta kai tässäkin musta on se, joka tässä pelaa voittoa. Valkealla on tommonen E6, joka on ihan kiva. Siihen pitäisi ehkä pelata jopa F6 tai jotain tällaista. Onko tossa joku muu daami G6? Nää on tietysti pikkasen jo vaarallisia tuo sotilas, mitä se aikoo tehdä, mutta musta pitäisi pärjätä. Eli lähetti G5, ei voi olla hyvä. Siihen tuli F6, joka on sitä todella paljon huonompi, koska nyt valkeilla on etua. Valkeilla tuli lähetillä E3, se olisi kyllä voinut F4 mennä, kun tässä on se pointti, että ei tonne voi koskaan lyödä. Tietenkin ne siellä näki ja näin. Siis, no, ei voi lyödä, tästä aika vaimakkaasti sanottu, kyllä se nyt voi lyödä, mutta tässä on niin hyvän hyökkäyksen, niin hyvän peli, että on torni avointa linjaa ja naami hyvällä diagonaalilla ja näin. Ja tietokone mukaan taas paras, ja jos tämä on paras, niin tässähän heti tippu sotilas takaisin, ja Valkeilla on erittäin hyvä peli. Eli lähti F4, niin ei voi syödä tätä D4. Jos ei sitä voi syödä, niin Valkeillahan on tässä parempi peli, ja mustalla on huono sotilastruktuuri tuolla. Tuli lähti E3, aika vähän paljon enemmän tuonne passiivisempi siirto. Tässä ehkä torni F7, suosittelee tietokone jotain tällaista. Tullaan se diagonaali tuossa nyt tukkimaan. Nyt olisi pitänyt tosi luonnollista mun mielestä lähteä vaan ratsulaa neljää. Tätähän sitä kannattaa pelata lähettiä uhattiin, ja sitten voi pelata lähettiä paremmalle paikalle. Valkealla on ihan hyvin, pullot on hyvin uunissa. Tuli tämmönen lähetti H6, vähän hassu, koska mustahan mielellään menee tornilla seiskariville. Uhataan lähetti väistää. Ja nyt jos olisi tullut ratsua neljä, niin vielä valkoinen taas taistelee edusta. Ja Valkeilla on vähän kivempi peli. Valkeilla itse asiassa upseerit aika hyvissä paikoissa. Mut nyt tuli vähän jännää ratsuseikkailua. Mä en tiedä mihin se on menossa. Koska F4, niin eihän toi nyt maailmanloppu, jos G6 lyö. Mut tuli ratsu F5, lähetti F4, daami D7. Eihän se ratsu edes pääse F4 nyt. Tuli vähän tämmönen jännä, mä en tiedä hakeeks valkoinen tuota D6-ruutuu vai mitä se tuossa hakee. Ehkä sitä hakee, kun G4 tuli, mutta G4 ei aina ihan paras siitä, eikä tässäkään ihan loistava ole mielestäni. Niin ratsu G3 kyllä voi pelata, mutta nyt tuossa on tämmöinen lähetti E4, kivanäköinen tuikkasu. Ja sitten pelataan F5 sen jälkeen, niin mustalla on ihan kivannäköistä. Tuli ratsu E6 sen sijaan, ja lähetti meni uudelleen H6, ei se olekaan ollut siellä vähän aikaa sitten. Ja tässä on vaan se ongelma, että musta on ollut pikkasen helpompi pelata, ja nyt heti tuli virhe. Musta sen huomasi, että virhe tuli tehtyä valkeen toimesta, ja musta löi tänne D4. Ja tietenkin idea on se, että tuo ratsu menee shakilla tuolta, jos valkeen lyö tuonne E7. Tuli ratsu lyö D4, ja tämä C5 on tämä idea. Tämä jäi niin kuin näkemättä, tämä C5-idea, ja sehän teki haarukan. Eikä noin muut lyönnitkään auta. Tässä oli hyvä yritys, mutta tässä vaan nyt jää laatu vähemmän ja huono. Ei, anteeksi, eihän tässä laatu vähemmän. Anteeksi. Laadut on tasan, mutta mustalla on paljon paremmin nappulat ja nyt tuli kyllä iso virhe. Tässä olisi voittanut pelaamalla oikeastaan vaan torni B1, niin sitten ollaan isossa edussa. Mutta ehkä se musta ajattelee, että tässä ei ole tarpeeksi iso etu. Eli tätähän ei voisi syödä shakilla, koska sitten uhataan tästä torniin. Se pitää lyödä tuolla A2-suissa ja ratsusuissa. Ja tämä on liian hyvä mustalle. Näin. Mutta voidaan sen lyödä ja sitten sen jälkeen jatkaa. Mutta kyllähän tämä mustan todella iso etu on. Voi lyödä ja... no ehkä se oli silleen, ei halunnut mennä tähän eri väliseen lähettien peliin. Näin se varmaan on ymmärrettävä. Mutta tässä on kyllä vissiin ihan hyviä voitonmahdollisuuksia mustalla kuitenkin. Pääsee kuninkaalla hyvin D5 ja näin. Ehkä tätä ei voita. Aika jännää. No, tuli lähetti D8, jota tietokone ei tykkää yhtään.
koska Valkealla on hieman yllättävä siirto. Että täällä olisi kiva tehdä paljastuksia, mutta mihin me paljastetaan? Lähti se yksi asu aika ovella, koska jos me tullaan vaikka tänne, tulee ratsas E3 ja paljastetaan, että tornitista tippuu Valkea voittamassa. Niin mihin se torni menee? Se pitää mennä sitten tuonne E2, ja että se pääsee E8 suojaa tornia ja lähettiä tarvittaessa. Ja tää on nyt yllättävän tasan tää tällainen siirtely. Tähän tietokonekin sanoo, että tää on tasan. Eli tällä se olisi vielä voinut päästä. Eli kyllä se varmaan olisi pitänyt kokeilla sitä tornin B1 eikä lähetti D8. Mutta tästä tuli tosi huono siirto, oli ratsu F4 ja nyt tuli tornin B1. Ei pääsi edes erivesi ja lähetti loppupeliin ja valkoinen luovutti peli siirrossa 36 mustan toimesta. Ihan tarkkaan hyvä peli Eerolta. Näin. Ja sitten mennään katsomaan, kuin Mikhail Akopov pelaa Henri Lahdelmaa vastaan. Molemmilla varmaan mennyt kisat vähän huonommin kuin olisi toivonut. Niin esimerkiksi kaikilla muilla varmaan menee. Tämä voihan se kisa johtajallakin mennä huonommin kuin ajatteli, jos ajatteli maksimi tehdä. Mutta ehkä hieman yllättäen Henri Lahdelmaa pelasikin espanjalaista. Ei siinä mitään. Henri on monitaituri. Aikaisemmin Henri pelasi niin kuin ranskalaista, sitten se siirtyi Karokanni ja nyt se sitten pelaa näköjään espanjalaista kiinni. Kaikkea se osaa. Tuli tämmönen H3-muunnelma. Tässä on tosi harvinainen torni E8 tuli. Tässä on, tietenkin voi tulla siitovaihdolle ja näin. Että ehkä tässä voisi pelata ratsu E7, ratsu G6 tyyppisesti. Sitä usein pelataan. Sitten tuli tämmönen lähetti E6. Tässä voisi jopa ehkä kokeilla D5. Ja pelata tässä keskustassa, tietenkin pitää laskea nyt lyönteilynä muuta, mutta tuli tämmöinen lähetti E6, ratsu G5 siihen, me ei haluta, toi vaihdetaan, lähdetään karkuun, valkea tuli B3, tuli torni E7, ratsu F1, ja nyt tuli kyllä vähän yllättävän huono siitä. Kun tässä voisi nyt tavallaan musta pelata H6, pakottaa ratsu pois, ja sitten pelata lähetti E6. Ja jos valkea joskus lähtee karkuun nyt tästä vaihdosta, niin sitten musta voi pelata D5, ja kaikki pitäisi olla musta valtakunnassa ihan ok. No nyt tuli tämmönen ratsua 5, joka tietysti on monissa espanjalaisissa ideana, mutta nyt se on ongelmana, että ei enää sueta E5 ratsun toimesta, niin sitten ei oikein voi sitä D5 tietenkään pelata. Tuli H6, joka ajaa ehkä ratsu jopa paremmalle ruudulle, ja nyt tuli sitten B5, ja nyt tässä valkeilla onkin aika hyvä asema. Musta ei saanut sitä D5 pelattua. Ja valkee vielä sulkee, tuossa tuli C4 ja hyvä B4 tulee. Mikael pelaa oikein nerokkaasti tätä. Daami C7 lähetti D2, torni C8, F etalla E-tornilla. Ja nyt olisi voinut lähteä ratsuhuoneelle heti, mutta tuli tämmöinen lähetti D3, vähän odotellaan siitä. Nyt tuli ratsuhuoneelle ja G6. Nyt tässä on vaan semmoinen juttu, että sen olisi voinut vaikka joko lyödä se H6 ja vaihtaa se C3, jolloin tässäkin on hyvä hyökkäys valkeella. Näin. Pitäisi olla hyvä hyökkäys valkeella ja ratsu jopa F5. Tai sitten pelata ihan heti vaan ratsu H5. Näitä on siis vaikea ymmärtää ainakin mun. Että onks nää hyviä, mutta tietokone tästä ihan innassa. Että jes, upseeri uhrattu ja saatu jopa yksi sotilas siitä. Mutta musta kuningas on kyllä erittäin vaarallisesti tuolla hollilla ja valkeilla on nämä kaksi lähettiä tuonne sojottaa tuonne kunkkupuolelle aika hyvin. Ja ratsu H5 etenkin on se, mikä on tulossa. Ja näin. Ja tietysti lähettelyä H6kin voi tulla. Niin tämä on erittäin iso etu vissiin tässä. Jos musta yrittää vaikka kunkku H7, yrittäisi pitää asemaa kasassa, näyttää siitä, että se pystyykin siinä. Sitten voidaan lyödä toi H6 pois. Ja jos se mennään syömään kuninkaalla, niin sitten tulee kyllä melkein niin kuin matit silmille suorastaan, daami tähän ja tuotot osmatit ja näin. Ja jos tulee lyönti, niin sitten toi E-sotilas, eikö mikä tämä F-sotilas toimii matin tekijänä. Ja täältä tulee vaan shakkimatti, ei siinä maha mitään. Niin joo. Todella kaunis ja hieno olisi ollut toi ratsu HF5. Ja tässä on vielä sekin, kun tämä mustan
tuumaruutuuden lähetti on täällä, kun se usein tässä espanjalaisissa, niin se on tuolla F-kasissa. On se tietysti aktiivisempi, mutta ei se sitten kyllä suojaa omaa kuningastakaan. Eli olisi ollut kyllä iso etu tämän jälkeen. Jos tässä tulee kunkkuhan 7, niin sitten voidaan syödä se sotilas ja meillä on aika hyvä peli. Aika vaikea kyllä nähdä, mutta aika nerokas siirto. Ja tuo G6 siis oli vähän jopa huono mustan asemaa. Tuli B4, erittäin huono siirto. Ratsu pääsee C4. Nyt se löi sinne, mutta ratsu B2 me saadaan vähän vastapeliä. Ja jos me nyt jatkettaisiin tässä ratsu E8, niin me huomattiin kuitenkin ehkä ratsuun lyödä, niin torni E3 jälkeen tässä on valkea varmaan hyökkäystä kuitenkin vielä. Tuli ratsu H7 ja siihen olisi voinut tulla ratsu F5 ja samoja ideoita. Ja itse asiassa ei ole samoja ideoita. Tässä on siis ihan nerokas siirto. Tässä on siis niin nerokas siirto oikeasti. Eli tässä, miettikää, valkeen paras on lähetillä B5. What? Ihan se, että jos se lyödään lähetillä, lyödään ratsu läffiin, niin tuotaan tietysti daamikennelle mattikuviota. Ja sitten se vaan niin sen takia ei toimi, uskotaan. Ehkä paitsi täällä on ratsu F8, joka tulossa väliin, mutta sitten pelataan H4, ei kun mikä tämä C4, joka tietenkin kaikki ymmärtää, miksi se pelataan, en mä kyllä ymmärrä. Mutta täältä tulee kyllä liian vaarallista hyökkäystä. Valkeen pitäisi pärjätä. Toi on niin helpompi nähdä, että mutta miksi se ei A-alla? Mietitään lähetti suojelmassa F5, nyt vaan lyödään ELY F5 täältä. Tuotaan daami shakkimattiin ja jos kunkku menee H8, niin me pelataan näin nerokkaasti, että daami G4 uhkaa mattiin. Torni tulee se estää ja nyt näkyy, miksi me pelattiin näin. Eli nyt me lyödään A8 ja torni on kiinnitetty. Näin. Aika huikeat muunnelmia. Ei ole helppoja. Ei ole helppoa nähdä. Mikaela oli tämmöisiä kauniita muunnelmia tässä. Sen sijaan tuli tietokoneen mukaan tosi huono siito. Eli torni AC1. Ja nyt musta ehtii, kun ehtiikin suojaamaan uhkaisessa ratsu H4, jota ei oikein voisi suojata millään. Se tulee nyt valkeen pelaa ratsu tämän F5. Ja nyt tuli daami F6, ihan hyvä. Ja nyt valkoinen huomasi, että nyt on kyllä nappulojen koordinaatio pielessä, eikä hyökkäys toimi. Ja nyt pitää pakottaa tasapeli. Ja niin, valkoinen tekikin. Ja tietokoneen mukaan ihan hyvä valinta. Ja peli päättyi tasan siirtojen toistolla. Kukapa olisi uskonut? En ainakaan mä. Eli näin. Seuraava peliä, mitäs katsoo Pekka Köykän peliä. Oliver Vartiovara vastaan. Oliver on ollut aika liekeissä viime kierroksilla. Niin katsotaan miten sillä kävi. Ja tää lähti täältä Grünfeldillä liikkeelle. Oliver saa Grünfeldin mun mielestä käsittääkseni tosi hyvin. Tuli tämmönen lähetti B5-shakki muunnelma. Tässä on paljon vaihtoehtoja. Torni B1, lähetti E3 ja lähetti C4kin voi palata. Ja H3 ja lähetti E2 ja näin. Mut lähetti shakki, ratsu väliin. Tornitus lähetti lyö. Heikennettiin vähän sotilasasetelmaa ja sit ratsu E5. Tää on vissiin jokulainen uutuus. En tiedä, oliko sitä katsottu kotona vai oliko pelilaudan ääressä improvisointua tekstiä. Lähetti tonne A6 ja nyt tässä voisi aloitessaan lyödä tuon D4 ja sitten voi lyödä tuon lähetin ja näin. Ja tietysti tuo näyttää vähän pahalta toi diagonaali, mutta tälleen pystyisi musta pelata ja tietokone sanoo suht tasaisin peleen. Tietenkin voi uhata mattiin, mutta siinä voi sitten olla F6 toki estää. Aika tasasta. No, tuli torni AC8. Lähetti tuli F4. Ehkä olisi voinut jäädä D2 tai jotain. Ja nyt olisi voinut lyödä D4, mutta Oliver haluaa lisätä painetta. Nyt tässä olisi voinut pelata tuon A4, joka idea ei nyt ihan mulle aue. Aukene, mutta on se. On se sotilan siito. Tuli tämmönen dame B3. Uhka F7, tuli E6. Ja nyt oli kyllä yllättävän huono siito. Tässä olisi voinut pelata vaikka H4 ja täältä tulla H4 H5 ja tällaista hyökkäystä. Ja on ihan hyvä asema, mutta tuli lähetti G5. Ja nyt tässä on se ongelma, että tornien 8 jälkeen uhataan kuitenkin F6. Ja ei se oikeastaan torni tässä D-linnan kovin tärkeä ollut. Nyt pitäisi pelata lähetti H4 ja peli jatkuu.
Mutta sitten tulee lyönnit ja C5 ja ei tässä mustalla pitäisi olla mitään ongelmaa. Täällä on valkealla kyllä vielä yksi matti tai sakkiuhkaus tuolla, mutta ei se ole niin vakavaa. Mutta tuli yllättävän huono siitä, lähetti D2 Pekka Köykältä. Eli Pekka voitti viime vuonna nämä samaiset SM-kilpailut. Tänä vuonna ei pysty edes voittaa, kun tässä meni vähän huonosti. Nyt tuli tämmöinen yllättävän ärsyttävä lähetti D2, jonka idea on se, että jos torni väistää, me lyödään tänne D4, V2 mä luulen, että se liittyy jotenkin siihen, että tää lyötäisi, niin sit tulee tänne C3, mutta sehän vaan liittyy tuohon ratsuun. Eli ratsu on suissa joko lähetillä tai kuningattarella. Ehkä se kuningattare kannattaa lyödä, niin ei tarvitse varoa mitään paljastuksia. Mustalla iso etu. Ja niin, se torni ei kuitenkin olisi pitänyt pelata. Nyt menee kaikki pieleen, tulee tämmönen ratsuseinen ja sähläys siitä. Ja tämä on kiva, että tämä lähettilö D1 uhkaa daamia, joten sen voi lyödä. Ja nyt olisi tämmöinen daami A6 olisi ollut paljon parempi, ei anneta mitään laatuja vastastajalle takaisin. Ja koska ratsu D6 ei voi aina pelata torni B2 ja uhataan kuningatarta ja mustalle jää laatu enemmän ja näin. Nyt tuli tämmöinen paljon huonompi siitä, daami B5. Ja tuli ratsu D6, daamien vaihdot. Musta katsoi, että se voittaa tässä nappulaa, niin kuin se kyllä voittikin. Mutta onko tämä niin helppo voitto, kun se ei tuossa ollut laatu enemmän, niin mielestäni ei välttämättä. Tuli torni A1, ei ehkä ihan paras, mutta nyt olisi ehkä voinut musta tulla B-linjaa pitkin tänne jonnekin sisään. Mutta ei tullut. Meillä se lähetti B6 ja nyt tuo lähetti E3 on hyvä yritys. Ja nyt pitäisi ehkä pelata joku torni C8 ja kysyä, että haluatko lyödä. Musta meni itse lyömään ja tämä on ehkä vähän virhe. Torni A8 perään ja niihin tuli torni A6, eli tämän sotilaan eteneminen. Ja nyt tämä on kyllä hyvin mielenkiintoinen. Ja tästä täytyy kyllä sanoa, että tosi luonnollisen näköinen siirto on todella iso virhe. Eli nyt tässä se, että mustan torni on vähän siirrottu tuohon sotilaaseen, ja jos musta aloitetaan sotilasta eteenpäin, niin pitää se kunkku tulla tuonne B7 uhkaa tuota tornia. Mutta toisaalta siinä vaiheessa tämä kunkku voi tulla joko G5 tai E5 kautta sisään. Niin tässä olisi voinut pelata kunkku F3. Ja jos tulee kunkku D7, niin me vaan tullaan täältä ja tullaan sisään ja marssitaan syömään sotilaita. Ja ei pitäisi olla kulman tasapeli tietokoneen mukaan. Mutta nyt tuli tämmöinen E5-siirto. Tai no katsotaan vielä se. Eli jos tulee näin. Ja se tulee kunkku F6, niin kunkku tähän vaan. Ja vaikka tuot näyttäisi, että tuolta saadaan kivoja shakkeja, niin eihän musta voi edistyä, jos ei se tule tuolta pois. Ja jos se tulee sieltä pois, niin valke voi sopivan hetken tulleen pelata H4 ja pääsee sieltä sisään. Tämä on ihan tasapeli, jos ei pysty musta realisoimaan etuansa. Eli tämä oli vähän vaarallista mennä tähän muunnelmaan, mutta valkoinen auttoi pelaamaan E5. No mitä paha se tekee? Se tekee sen paha, että valkeen kuningas ei pääse tulemaan sisään. Musta voi pelata H6 ja nämä on kaikki uhattu ja nämä ruudut sitten sen jälkeen. Ei se pääse kunkku sisään. Tämän takia tämä on vaan ihan heti mustan voitto. Se on vähän yllättävää. Valkea yrittää jotain, mutta eipä siinä nyt paljon auttanut mikään muu kuin tässä vaiheessa luovuttaa. Ei nämä sotilaat mene mihinkään läpi eikä. Ei edes tiukkaa tuo E-sotilassa on helppo ottaa kiinni. Aika dramaattinen peli. Ja Oliver jatko hurjaa nousua tässä kilpailussa. Seuraavaksi mennään Joosen Norrin ja Timothy Pinhamin väliseen peliin. Ne molemmat edustavat Helsingin shakkiklubia. Ja siellä tuli Joose pelasi C4. Se oli aika ovelaa. Mulla oli Joose vasta tässä, missä jokunen vuosi sitten mä pelasin tähän A6. Ja sit sain ihan ok pelin, jotta mä sitten tietenkin hävisin sen. Joo, se nyt on niin paljon parempi kuin minä. Tuli tällainen ihan mielenkiintoinen ratsu F3, ja tästä täytyy kyllä sanoa, että tämä peli on ihan törkeä kiinnostava. Tämä on ihan, tai ehkä tämän kierroksen helmi oikeastaan just tämä kisa, tai tämä peli. E4 erittäin mielenkiintoinen, siihen tulee ratsu G5. Ja nyt tässä on tämmöinen, eli nyt tässä on eniten pelattu B5. Siinä ideana on, että me saataisiin se syömään sotilaalla, jotta me voidaan pelata D5 ja meillä on hyvä keskusta. Mutta sitten sen takia valkea pelaakin D3 siihen ja työdään tänne. Ja täällä on ihan kovia pelaajia pelannut näin.
Tästä tulee aika hurjaa peliä kanssa tästäkin. Mutta musta pelaa C6, näyttää hassulta, sehän syöttää sotilaan ja tässä voi nyt halutessaan valkoinen olisi voinut syödä tuon sotilaan. Musta pelaa D5, valkeen varmaan lyö sen. Musta lyö sotilaalla, nyt on ratsulle jo hirveän hyvin ruutuja. Jos tulee C3, voidaan palata D4 ja tälle on itse asiassa pärjätty yllättävän hyvinkin. Bashkiran Adhiban on voittanut muun muassa näin. Pelin mustilla väreillä nimenomaan. Jos tulee ratsu E4, niin ratsu C6 on valkeilla vaikea kehittää nappuloita ja näin. Mikäs tästä tulee? Tästä tulee vaan F5, sitten me vaan voitetaan, kun ratsu on kiinni. Ei ole kovin kiva. G3. Tässä on heti isoja vaikeuksia. Niin, emme nyt ole kiinni jää, mutta kuitenkin ongelmia tulee. Jos ratsu tulee G3, niin sitten tässä on pelattu ratsu C6 ja vissiin H5 on pelattu. Niin tässä on ihan kiva korvaus. Aika tietokone tykkää valkeasemasta, niin miltä tässä mun mielestä korvausta on ja vähän epämiellyttävää pelata. Eli ihan kiintoisa pelitapa mustalle, mutta valkea pelasi D3. Musta lyö, valkea pelaa E4 ja tälle on kyllä pelattu. Että hyvin, joo se sen tiesi, tuli D5. Ja tässä nyt sitten tuli uutuus, kun tuli lyönti tonne D5. Tässä olisi voinut lyödä tämän D3 pois ja sitten itse asiassa musta on hyvä peli, että ei enää voikaan pelata. Anish Giri on pelannut tällä lailla ja pelannut tässä siirron D4 ja pärjännyt. Eli mikä tämä tietokoneen suosikki tässä nyt on? Se suosikki on kuitenkin tämä. Tätä ei vissiin ennen pelattu mukana mukaan. Se ei kyllä aina kerro mitään. Tuli E5, se ei ehkä ole ihan paras. Ja tuli ratsu E4. Nyt se lyötiin pois. Mutta se olisi ehkä pitänyt lyödä G-ratsulla. Tää C on vähän vaarallista. Syödäkö toi G5 voi jäädä tuonne ongelmiin. Ja nyt tulee ihan huikea asema. Nyt mun täytyy laittaa henkinen piiloon, koska tää on niin huikea juttu oikeesti. Tässä kun tuli siirto, tässä olisi pitänyt lyödä se ratsulla, sitten tulee lähetti sakki varmaankin ja lähetti tohon ja daami D4 ja ratsu sakkiin ja lyödään ja lähetti ehkä F5 tai näin, niin tässä on daami E4 sakkikin vielä mahtuu. Aika jännää. Niin, aika tasasta peliä. Mutta tuli tämmönen kuin Dami B3. Näyttää tosi kivalta ja uhkaa tonne F7. Mutta. Tässä olisi ollut ihan uskomaton siito mustalle. Ja nyt saatte miettiä sitä hetki tässä. Mitä olisi voinut musta pelata tässä parhaasti? Voitte laittaa siis tauolle, jos haluatte miettiä. Mustan uskomaton paras siito, joka antaa edun, siis oikeasti uskomaton, on lähetti E6. Ihan uskomaton siito. Siis mitä? What? Pitää ihan hierasta silmiä. Ja yksi ongelma on, jos lyö B7, niin tulee lähetti D5 ja tää on vaan voitto. Musta pelaa ratsa C6, sillä on kaikki kehitetty. Valkeilla ei toimi mikään ja ei saa edes tornitettua koskaan. Ja peli on niinku ohi. No mutta tietenkin miksei sit lyö tästä tänne. No voihan sen lyödä. Lyödään takas shakilla. Ja mikä tässä on ongelmana on se, että nämä mustan sotilaat jää eloon tänne. Ei näitä kukaan syö pois. Lähetti E6 on ihan huikea siitä, jonka jälkeen tämä on aika iso etu mustalla. Ihan huikea siitä kyllä. Täytyy vielä hehkuttaa. Sanoinko mä, että ihan huikea siitä? Kyllä mä taisin sanoa. Ihan käsittämätön ratkaisu. Tietokone on sitä mieltä, että tämä olisi ollut todella iso etu. Ja nyt kun tuli Dami E7, niin tietokone laittaa siihen 2 kyssäriä. Aika tyly meininki. Se olisi ollut niin vaan paljon parempi. Syötiin ratsu lyö E4, Dami lyö E5, lähetti lyö D3. Nyt on kaikki tippuu tuosta. Ja peli menee aika tasaiseksi. Paitsi, että musta on vielä se ongelma toi tornituksen kanssa. Ja tässä olisi voinut pelata tällä lailla, että A3 ajetaan tuon lähetti johonkin, kai sen pysyy tuolla diagonaalilla, että katsoo tuota E1-ruutua. Ja nyt olisi voinut lyödä tuonne H7. Kylmän viileästi sotilas pois. Ja tässä on se ongelma, että mihin tämä lähetti menee. Sitten kun lähetti F4 musta ei oikein voi tornittaa kummallakaan puolelle, tosin pitkä tornitus on kyllä laillista.
että Dame G3 jälkeen niin voi tulla vähän ikäviä hetkiä tässä. Ja valkeilaisissa sotilaissa enemmän. Mikä tässä näyttää silleen, että miksei valkeista pelata tätä D6, mutta ei se oikeastaan koskaan jää sinne suihin ja tämä on ihan turvallista. Niin sitten kieltämättä kauhistuttaa tuommoinen. Mutta tässä on ehkä se, että mitä se musta sitten tekee. Näitä G4, voi tulla H3, mihin se menee. Ehkä F5, sitten tulee torni AD1. Ja tässä on valkeilla aivan törkeä iso etu itse asiassa. Eli tällaisessa on valkeen iso edu. Voisin hetikin syödä H7, koska tärkeintä, että sinne syötäisiin. Mutta tämä oli hyvin löysä. H6 jälkeen ollaan tässä pelissä mukana. Ja nyt tässä on tosi kiva muunnelma, jos tulee tämä. Niin se lyötäisi. Ja sitten valkeilla on näette D6. Sitten lyödään se F2 shakilla, lyödään tornilla, lyödään lähetti, ja nyt ei lyödä daamilla. Daamilla F7 olisi johtanut erittäin huono asema. Tehdään tämä haarukka, daami B4 pitää pelata, torni shakki, kunkku D7, ehkä daamit vaihdetaan, lähetti shakki, kunkku C7, torni lyödään pois ratsulla, A6, lähetti E8, lähetti F5, ratsu pois, ratsu tänne. Ja olemme tämmöisessä harmonisessa tasapeliasemassa. Eli aika hurja toi torni AE1, että se on niinku pelikelpoinen ylipäätänsä. Uhuh. No, ratsa tuli E4. Ja nyt tää menee kot sitten jo aika lailla tylsimpiin vesiin. Nyt musta pääsi tornittamaan vihdoinkin. Itse asiassa aika harvinaista, että siirrossa 18 tehtiin, mutta ei se mikään ennätys tietenkään oo. Tuli A3 ja olisi pitänyt mennä tuonne F5 ja uhata vastaan tuota heppaa. Sitten taas ollut aika tasan. Tuli tämmöinen tornilyö D3, joka ei pitäisi toimia. Koska lähetti C4 jälkeen. Tässä on siirto torni E3. Lähetti lyö F1. A lyö B4. Nyt uhataan F1 lähettiin. Sillä ei oikein ruutuja. B5 on hyvä yritys. Ja nyt olisi valkoinen ollut matkalla voitto, jos olisi pelannut daamia 6. Uhkaa ratsuu, kai se nyt lyö tonne, koska muuten se syödään pois. Ja sitten tää siitä on daami D6, mä en tiedä, jos tää jäi näkemättä, se on kyllä mahdollista. Tai onko se vielä, että kun se lyödään ja tehdään haarukka, niin vielä on mustalla ratsu D5. Mut sitten on, wow, ratsu F6 shakki muun muassa, ei se ole edes ainoa. Idea on se, että me saatais välisakki ja sit vuodetaan toi lähetti. Ja me syödään tuo ratsu, jos syötään ratsu, niin me syödään sitten taas toi tornia. Wow, wow. Ja nyt on valkeilla taas voittoasema. On siis kyllä kieltämättä pikkasen pitkälle pitäisi laskea daamia 6, mutta lopulta ne valkeen pitäisi voittaa. Tuli daami D1, joka on tosi huono. Nyt on asema tasan. Ja täällä oli ehkä se laitto, no en mä tiedä voiko tähän luottaa, mutta eihän toi vaan toimi. Daami H5 lähdetään hyökkäämään, mutta ei se nyt ollutkaan oikein hyökkäystä. Ja sit lopulta tälleen sopuisasti tässä vaiheessa sovittiin tasapelistä. Tää tippuu toi vastaavasti sotilaita niin paljon, että tätä ei vaan pysty voittamaan. Eli tää kansainvälisten mestareiden ottelu päättyi siis tasan. Joo, no nyt meillä on vielä... voi että meillä on vähän liikaa pelejä jäljellä. Tämä kestää liian kauan. Nyt otetaan vauhtia. Jari Järvenpää, joka voitti viime pelin ja vastaan Toni Pönniä. Ja mitä mä nyt luin Jarin päivityksiä sosiaalisessa mediasta, niin ei ollut hyvä peli. Ja varmaan se pitää ottaa paikkansa kiinni. Tuli tämmöinen ratsu H4, sitä on jonkun verran pelattu. Skemperis tuolta Kreikasta on pelannut tätä. Lähetti väistää. Nyt tietenkin voi palata ratsu F3 ja pyrkiä tasapeliin. Mutta tuli tämmönen F4. Tätä on pari peliä, mutta onhan siinä omat ongelmansakin. Valkeen ei vielä kehittänyt ja näin. Tuli tämmönen daami C8, ratsu D5. Tää ei voi olla hyvä. Valkeen pelaa liian innokkaasti, koska sen pitäisi kehittää nappuloita. D3 tai torni B1 tai B3 tai jotain. Tää ei voi olla hyvä. Ratsu F6, täysin luonnollinen hyvä siito. Ja nyt musta voisi sen vaan lyödä pois. Jos valkeen lyömässä lähetillä, niin lyökö torni B8, ideana B5 ja ihan täysin ok asema. Mustalla kaikki hyvin valtakunnassa. Mut tuli tornitus, ei sekään huonoa.
nyt valkoinen meni vaihtaa, joka sekä ei kovin hyvä. Eli valkoinen nyt tässä käytti aika pari siirtoa siihen, että se vaihtui ton ratsunsa pois. Mitä se hyötyi siitä? Ei mitään. Nyt vaan tori B8 ja B5 pelaamaan, niin avot. Ja jos tulee A4, niin voi valita A6 ja sitten B5. Mustalla on hyvä peli. Eihän tämäkään nyt huono ole. Tuli A3, A6, D3 ja B5 tuli sieltä. Edelleen koko ajan mustalla on tässä etua. Musta löi ihan hyvin tornilla, B-linja pysyy puoliavoimena. Ja mutta tässä nyt oli se mahdollisuus iskeä. Ja musta olisi saanut todella lupaavan aseman, jos olisi löytänyt tämmöisen pienen taktiikan ratsu D4. Idea on tietysti se, että jos se lyödään, niin lyödään takaisin. Ja tässä on kiinnitys tässä C-linjalla, niin ei voi lähetti lyödä minnekään. Ja musta on erittäin iso etu. Ja sitten voi olla, että daami D1 katseltiin, että syötyykö tästä mitään, mutta tästä itse asiassa hyötyy, koska torin B3 jälkeen voitetaan sotilas. Koska pointti on siinä, että sitä ei voi suojata tällä tornilla. Ja tämä on ihan nätti pointti. Pointti on siitä, että nyt tulee torin B2 shakki, koska me ei saada enää torniin väliin. Se ei ole hyvä. Ja nyt sen jälkeen niin tulee daami H3 ja uhkaa mattiin. Ja ainoa tapa järkevästi suojata. Niin no, ei sitten ihan Matti uhkaa joo, sori, mutta jos sitä yrittää suojata, niin sitten voidaan palata vaikka H5, H4 tai torni FB8, ja musta tietenkin on matkalla voitto ihan selvin sävelin. Niin tällainen, ratsu D4, tuolla olisi kyllä varmaan Jarin selkäranka murtunut. Musta meni lyömään, tämäkin on ihan hyvä mustalle, mutta ei vaan niin hyvä. Nyt tässä on vähän, musta rupesi tekemään vähän väärää suunnitelmaa, voisi palata C4 ja yrittää tosta pelata, jos C4 tulee D4, niin sitten voi palata E6 ja tästä niin kuin ratsuusta ruvetaan varmaan manööveraamaan tai jotain. Tai sitten me tuodaan tornin B3 ja pikkuhiljalle edistytään siinä. Eihän tämä huono tornin B1 ole, mutta nyt olisi valkea voida palata E4, mutta sitä ei tullut. Ja tuli tämmöinen ratsu D8. Kyllä tässä mustalla on etu, mutta nyt jotenkin tuntuu, niin kuin näyttää pelisiirrotkin, että se ei keksi sitä mustasta oikeaa ideaa ehkä. Tuli D4 ja sitten musta tarjoaa vaihtokauppa, joka on aika iso virhe itse asiassa. Olisi vissiin pitänyt lyödä ja sitten pelata torni B5. Ja nyt onkin sitten musta ehkä se, joka yrittää täällä hyökätä tätä vitosliviä pitkin. Mutta pieni etu ehkä mustalla. Tuli daami B5, daami C2, eli daami meni parempaan ruutuun ja nyt olisi pitänyt pelata lyönti ja pelata E6 ja asema aika tasaan. Mutta tuli C4 ja nyt on valkealla iso etu. Se on ehkä hieman yllättävää. Valkealla iso etu uhkaa tässä niin kuin tulla tuonne daamilla ehkä F4, sieltä päin hyökätään. Tuli E6, sieltä tuli daami F4 ja torni daami F5. Sieltä tippui sotilas, mutta nyt musta sai ton kiinnitetty tuon valkean ratsun, niin ei tässä nyt ihan niinku huippuaseman valkeellakaan ehkä ole. Tuossa torni AD2 voinut pelata, mutta tuli tämmöinen D5, joka ei ole niin hyvä. Daami löi valkealus takaisin tänne F-linjalle. Daami F5 olisi toiminut edelleen, jos daami löi C5 tulee, niin ratsu E5 on yllättävän hyvä. Ja jos tulee tällainen asema, niin vaikka valkealla sotilas enemmän, niin nämä on kyllä selastaa reikäjuustoa nämä sotilaat, että tämä on ihan hyvä. Tämä on siis tasa-asema, eli ei pitäisi valkeallakaan voittaa. Tämä oli iso blunderi, koska nyt toi E4 on yllättävän ärsyttävä. Eli mustahan lähti estää tuon ratsu G5, mutta nyt se näyttäisi kuitenkin tulevan sieltä. Vaikka ei kannattaisi. Tässä olisi tämmöinen mystinen A4, jonka ideana on jotenkin saada tuo torni pois tuosta B-linjalta ja sitten voidaan valita nämä ratsu G5, ja nämä on sitten parempia kuin, että jos suoraan pelataan. Ja nyt ratsu E5 olisi ollut se the way to go, mutta ei tullut ratsu E5, jonka jälkeen daami H4 jälkeen uhataan H7-sakkiin tietenkin, niin musta voi palata vielä F5. Tämä ei ole vielä niin selvä, jos menee tällaiseen loppu- tai keskipeliin, niin tässä on yllättävän niin kuin sitkeitä meininkiä tässä asemassa. Ja tavallaan just se, että kun A4 me saataisiin se ratsu, tai anteeksi toi torni ehkä C5, joka tarkoittaa sitten tuossa äskeisessä muunnelmassa, kun tulee noin daamien vaihdot, niin jos torni on C5, niin sitten me saadaan tehty haarukka ja tietenkin voitetaan peli. Eli se A4-väli siitä voisi olla ihan paikallaan. Sitä ei tullut.
Kami 7, käsittämätön siirto, tuli ratsulyä F7. Ja ei tässä oikein mikään toimi. Tuli G5 kyllä, mutta väistetään ja sitten tuli vielä torin D1 ja sitten ei toimi, koska päästään daamilla H5 ja nyt on matti tulossa ja musta teki yhden sakin. Punkko yllättävässä turvassa tuolla H3 ja tuli sitten hieman erikoinen siitä. Kyllähän tämä hävii kaikilla, niin tuli kunkku G7 ja peli loppui tuohon, koska kunkku menee G8 ja siellä on daami matti H8. Eli vähän tommonen autoileva peli näin nätisti sanottuna. Seuraavaksi Anastasia vastaan Patrick. Ja siellä lähdettiin sisilialaiseen. Ja tää lähetti B-vis sisilialaista vähän niin kuin olisi espanjalaista, mutta ei kuitenkaan. Ja avaus meni ihan hyvin Patrikilta. Ja daami C7, ratsu C3, daami väistää. Tässä ei ole mitään ongelmia. Tälle on pelattu. Antipov on pelannut niminen kaveri vuonna 2010 tällä lailla. Mutta tässä tuli tämmöinen virhe, asemallinen virhe. Tämä asema, katsokaa tätä asemaa hetki, muistuttaa Karokanin avausmuunnelman asemaa, joka tulee näin tässä asemassa. Ja tässä asemassa mä olin kerran mustilla, Kalle Kiikkiä vastaan. Ja mä tein tässä virheen mustilla, koska mä pelasin siirron D5. Ja sitten tähän jäi ongelmia, koloja ja rakoja ja sitten näin. Ja mä hävisin sitten pelin myöhemmin. Mut mä opin, että mustan tässä asemassa pitäisi lyödä. Se lyödään yleensä vissiin jopa lähetillä. Ja sitten pelataan vaan kunkku E7. Sitten on tuossa ratsua tänne ja lähettiin tuohon torni E8. Ja kunkku jää sitten tuohon D7 muistaakseni. Ja me pidetään se sotilas siinä D6. Niin tämä asema muistutti mua aika paljon tästä asemasta. Eli tässä asemassa niin ei kannata pelata sitä eteenpäin, kun sitten jää näitä ruutuja heikkouksia. Et kannattaisi pelata vain torni D8, pidetään se siinä. Ja valkeilla ei oikein ole hyvä tapaa tulla sieltä läpi. Tai niin kuin, heikkouksia saada. Niin, mutta tuli tämä. Ja tämän jälkeen niin mun mielestä tässä valkeinen saa pientä puristusta. Tuli A6. Lähetti löi pois ja A5. Ja nyt tämä on kyllä tosi harmi juttu, että siirrossa 17 tämmöisessä tasaisessa asemassa niin tapahtuu siitä, joka jälkeen niin peli on melkein niin kuin paketissa. Mihin se ratsun pitäisi mennä? No tietenkin aktiivinen on sitä C4, mutta varmaan tässä vähän arkailtiin sitä, että kunhan se ratsu pääsisi mihinkään pois, ainakaan heti, että mitä esimerkiksi tornia kahden jälkeen tulee. On tuossa B3 tai näin, niin mitäs sitten? Ja tämä on kuitenkin lähetti ottaa hyvin tuon B8 pois, ei pääse tornilla sinnekään. Mutta musta on loistava G5. Aivan upea siitä tässä. Jos se syö ratsulla, niin syödään D4. Ja ollaan taas pelissä mukana. Ja jos se syö lähetillä, niin sitten me pelataankin tornin B8 ja ollaan todellakin pelissä mukana. Ja on tippumassa toi B-sotilas. Tasaisin pelein. Tornia ei voi pelata B1, kun tulee lähetti F5, eikö näin? Näin se varmaan on. Joo. Elikkä toi G5, kun jos näkisi, niin sehän voisi lähteä tähän muunnelmaan. Kyllähän tässä tietysti tämäkin vähän mietityttää, että tulee B3, ratso hyppii täällä näin D3 ja jääkö se jumiin, mutta tietokone saa sanoa, että ei se mihinkään jumiin jää. Siellä se elelee. Tietenkin jos se pääsee D3, niin sitten se pääsee, on helppo nähdä jo, että se varmaan jo säilyy engissä, että pääsee johonkin ruutuihin sen jälkeen. Tämä on tasa-asema. Tämä on yllättävä iso virhe. Tietokone sanoo, että valkoinen voittaa. Koska nyt ei ole uhkauksia, valkeinen ottaa avoimen linjan haltuun, mistä mä oon viimeksi tänään puhunut koulussakkikerhoissa. Sitten se tuo ratsun B6, valkeilla on niin ylivoimainen strateginen voittoasema tässä, että mustalla ei toimi mikään ja valkeilla toimii ihan kaikki. Voidaan vaikka vaihtaa nappulaa, ei haittaa, ja vaihdetaan ratsa C5. Ja täällä oli jotain nopeampikin voittoja, mutta hei, kun tää voittaa, niin antaa sitten mennä näin. Tää on ihan hirveetä. Tässä vaan tippuu kaikki. Ei toimi mikään. Niin näin. Tässä on vissiin, mitä ihmettä. Torni C7, siis tässä tuli luovutus, mutta jos tulee näin, niin sitten niin jo, täällä on shakki ja sitten ei toimi oikein mikään. Torni tulee E7 ja näin. Ihan kiva, tyylikäs
tyylikäs voitto tota Anastasialta, mutta sinänsä jotenkin harmi, että siinä oli vaan se yksi iso asemallinen virhe ja ratsu olisi mennyt vielä aktiivisempaan ruutuun ja luottaa, että se siellä pärjäilee ja pystyy luomaan uhkauksia ja se meni sitten väärään ja sitten tuli pataa. No niin, no nyt meillä on enää siis yksi peli jäljellä, joka olisi sitten Janne Salimäen pahoittelu. Mä en ole vieläkään sanonut otettu parempaa kuvaa vastaan Antti Lehto. Ja tässä pelissä lähti Trompovalla liikkeelle. Tämä on itse asiassa hauska tilanne, mielenkiintoinen tilanne, koska tässä on ihan mahdollista pelata E5. Mä oon sitä katsonut. Katokaa, se on aika hauska siitä. Tuli D5, tietenkin se yleisempi siirto. Ja Trompovskia mä oon pelannut itsekin Janneen vastaan kerran ja taisi jopa voittaa kauan sitten. Se oli siellä, että mä pelasin tuossa C5 aika nopeasti muistaakseni. Tuli tämmönen ratsu B5, vähän niinku samannäköistä kuin oli Loni Pönniäkin pelas, mutta se meni kyllä paljon paremmin se peli. Ja tässä mä alkeen väistää yksi idea pelata sotilas F4 ja näin, ja sitten yksi idea, jos tulee C6, niin lähdetään sitten tuolta shakkaille. Ja tää on ihan pelikelpoista molemmille. Tuli tämmönen ratsu B8, tää on ehkä jopa uutuus. Julian Hodge on pelannut Vasili, vai mikä toi Janssaa vastaan, niin tuon C6. Ratsu B8. Takaisin mennään, että voidaan musta voi pelata A6. Mutta tässä olisi nyt pitänyt pelata F4, ja jos tulee A6, niin tulee vaan C3, ja jos tulee C5, niin meitä pelata ratsu F3. Ja nyt tämä setup pysyy paremmin kasassa kuin pelijatkossa. Tai yllättävän huono tämä A4, koska ratsu olisi mennä tänne, mutta nyt tulee tuo C3, mutta tuossa on ratsukin vähän ulkona pelistä. Ja nyt voisi pelata jo dame B6, ja sitten kysältäisiin, että mitä sä aikoo tehdä tuolle. No, tuli ratsu C6, toki ihan hyvä sekin. Ja nyt voisi lyödä tuonne D4 ja pelata ratsua 5 ja sitten tulla B3 ja, tai C4 ja mustalla pitäisi olla hyvä peli. Tässä on yllättävän huono tämä C4, eli lukitaan asema ja F4 pääsee pelaamaan ja ei tuolta mitään kovin nopeasti saada. Tämä damikennel oli vähän oudo huono, jos vaan pitää nyt lähettiä tämä ratsua kehittää. Koska nyt se menee pois jopa suojamasta ottaa alariviä. Tuli G6, ratsu F3, mutta se daami on nyt, ei se nyt ongelmissa ole, mutta se on myöskin pois suojauksesta. Nyt daami B6 olisi ollut aika ärsyttävä hyvä, mitä tehdä. Jotenkin pitäisi suojata. Jos tulee tonne, niin sitten voidaan tulla jopa daamilla tänne sisään. Ja tämä nyt ei voi olla kovin kiva. Huomatkaa tässä tosiaan, että se daami ei ole alarivillä, että se ei suojaa alarivi ollenkaan. Ratsu B6 ja A4 tippuu ja pelikin pitäisi tippua. Tuli ratsu B6, se on tietysti aikoinut A4 syödä, mutta tämä on paljon hitaampi. Valkea keksii täältä vastapeliä. Ja itse asiassa tämä F5, niin tästä täytyy antaa peukku Jannelle, erittäin hyvä siito. Ja Janne ymmärtää peliä että, ja shakkipelin lainalaisuuksia, että tuolla sotilaalla ei ole mitään merkitystä mustalle, mutta valkea pitää saada jotain omaa peliä. Ja jos tulisi kellyä, niin sitten daami G7 ja sitten sieltä tultaisiin vähän sisään, tietenkin pitää valita torni F8. Tuli E-lyö ja tässä olisi nyt sitten voinut pelata lähetti E2 vaan ja A4 ei oikein voisi syödä. Jos se syödään, niin tuleekin E6 ja valkoinen on matkalla voittoon. Valkoinen, kuulit oikein. Eli se voi lähetillä syödä, kun ratsu on suissa ja sotilaalle ei voisi syödä, kun täältä tulee suunnilleen matit silmille näin. Niin ihan ovella lähetti E2, kehitetään nappulaa, mutta tuli lähetti F4, joka ei ole yhtään niin selkeä, ja lähetti pääsi tuohon blokkaamaan. Pitäisi palata ehkä ratsu G5, mutta sitä ei nyt tullut. Nyt se tuli vähän myöhemmin, ja nyt tässä on mustalla iso etu, ja valkea nyt pääsi kuitenkin tornittaa. Ja tässä valkainen meni lyömään tuon B3, joka oli iso virhe, se pitäisi lyödä sotilaalla. Jotta me sitten pidetään tuo ratsa C4-optio tuolla ja musta on erittäin hyvissä tilanteessa. Musta löi sen kuningattarelle, joka ei ole yhtään niin hyvä. Ja tuli B3, nyt se ei kyllä toimi. Tässä on nyt menee niinku väärään suuntaan nämä pelit. Pitäisi valita lähti G5, toivoa, että tummilta ruudulta saataisiin jotain aikaiseksi. Tuli lyhänti, ratsu D2, B2, ratsu D1, tämä ei vaan toimi. Nyt olisi voinut palata ratsu A4 esimerkiksi.
Ja myöskin tosi kaunis G5. Tää on kyllä ihan huikea siirto. Taas yksi näistä hienosta siirroista, jossa syö lähetillä, syödään se sotilaalla, sotilas H4, ja voidaan täältä tulla ja sitten syödä G5 pois, ja musta vaan voittaa, sillä on ihan hurjaa hyökkäys tuolla noin. Ei toimi mikään. Eli toi yllättävän G5 olisi ollut ratkaissut tämän pelin varmaankin aika lailla nopeasti. Tuli ratsu C4 ja sitten syödään. Ja nyt toi tippu, peli ei ole enää yhtään niin selvää. Ja nyt olisi pitänyt pelata silleen, että pelataan noi tornit tonne A-linjalle. Ja sitten lähetti G5 vaihtaa toi tumor tuonne lähetti, tai ainakin yrittää, luultavasti onnistuukin. Sitten voidaan daamille ja yrittää sieltä tulla sisään ja katsoa, mitä muista saa parannettua peliä. Tietenkin mustalla on etu, mutta peli on vielä kuitenkin vähän auki. Valkee vaan odottelee täällä, ja tei ole kyllä hyvä strategia tässä tapauksessa. Eli täällä odotellaan ja siirrellään vähän mitä sattuu. Nyt musta saa ajatuksia, että hei, viedäpäs kuningas turvaa kuningaspuolelle, ja siellä se onkin paremmassa turvassa. Ja nyt musta sitten kohta alkaa tässä edistymään. Nyt se pelasi A5. Tuli E6. Jotain pitää yrittää, mutta ei vaan toimia. Ja tässä vaiheessa niin valkee tuota sitä, ei ole kovin kiva pelata siirrossa 60, tai sitten valkeilta loppu aika. En tiedä kumminen oli, mutta kuitenkin Antti Lehto voitti, onnittelut Antille. No niin, katsotaan nyt tämän kerroksen tulokset on tässä. Elikkä Toivo voitti, Eero voitti, Mikael ja Henri tasan, Oliver voitti, Joose ja Timotti tasan, Jari voitti, sitten Anastasia voitti ja sitten Antti voitti. Ja mennään katsomaan jännittävää viimeistä kierrosta. Tämä viimeinen kierros huomenna kello 11, niin kuin tuossa lukee. Eli lauantai-aamuna, niin siellä on kärkipöydällä Henri Laadelma vastaan. Toivo Keinänen. Se oli niin, saa nähdä mitä sitten tulee, mutta tietenkin kummatkin nyt haluaa pisteitä saada. Ja näin. Henri tosin mitalliin on kyllä varmaan liikaa matkaa. Ja Eero Valkama vastaa Jari Järvenpää, eli Jari Järvenpää pääsee nyt tärkeäseen rooliin, eli on ratkaisemassa yhden mitallistin mitallin väriä, vaikkei itse sitä saakkaan. Timo Tupinhan vastaa Mikael Akopov, ja Tomi Luukkonen, Oliver Vartiovaara, Anastasia Nazarova vastaa Pekka Köykkä. Ja täytyy sanoa, että Pekka Köykällä ja Samsa Nystillä on viimeiset kaksi kierrosta mennyt kyllä niin pahasti kyökin puolelle, että huhuh. Mutta eli Antti Lehto vastaa Samsa Nysti, Patrik Aalto vastaa Joose Norri ja Toni Pönniä vastaa Janne Salimäki. Näillä mennään huomenna. Viimeinen kierros, tällaisessa vajakierros 16 pelaaja, niin on vähän tällaista, että ei nyt ihan sitä kärkeä enää pysty kohtaan, kun on jo kohdattu. Mutta näillä mennään, eli toivottavasti voit olla mestari ja Eero voit olla vähintään hopeamitallista, se on helppo tuossa sanoa. Se pronssimitalli, se onkin mielenkiintoinen, että kuka sen nappaa. Ja tietenkin, jos Eero hävii, niin onhan tässä vielä hopealle muillakin mahdollisuuksia, ja siitä pääse mihinkään. Se jäädään jännittämään huomenna. Kiitos, kun olitte siellä, ja muistakaa pistää peukkua videoon. Ja hei hei ja hyvää yötä kaikille. Moi moi.